Tervetuloa kanavalle ja nyt meillä onkin tämmöinen vaeltava reporteri tuolla Perniön suunnassa. Tervetuloa kanavalle, Petteri. Are you listening? Damn. Joo, tosiaan vaeltava reporteri olen tällä hetkellä ulkona kävelemässä ja mun piti kyllä ihan alun perin olla tuossa kotona ja tehdä tämä video Eskon kanssa, mutta sitten mä tajusin, että no kyllähän se nyt näinkin menee sitten, että kuvalaatu ja valaistus ei ehkä välttämättä ole kaikki aina yksi yhteen, mutta menkö? Kyllä se ihan hyvin näinkin toimii. Ja meillä oli tuossa tänään tuli kysely tuolla YouTuben puolella kommentti, että pitäisi tehdä Putinista, että miten se nyt olikaan, että mitä Putinin jälkeen vai miten se oli. Mun täytyy oikein kurkata, että mikä se oli Niin se nyt, kommentti. sä olit ilmeisesti videon kommentin. Joo, siellä oli eikö toi onkin toi sun Sitä nimeä. Petteri-politiikkaan, oliko se siinä vai, eikö tämä ei ole päivittynyt, että se on Meidän ehkä pitänyt väärä vähän sivu. valmistaa. Nyt mä saan sen oikean kommentin. Lisää Tämä oli. urheiluvideo. Joo, haluaisin, nyt mä löysin sen. Haluaisin, että teette video, jossa puhutte Putinista ja siitä, että mikä tulee olemaan hänen kohtalonsa. Mitä sä siihen tuumaat? Päästikö me nyt sun lempiaiheeseen? Ja nyt tässä on hyvä valo. No mä ajattelin jotain hyvää paikkaa, mistä Joo, valo nyt siinä on on ihan oikein. hyvä valo. Kyllä, tietyllä tavalla lempiaihe, kyllä. Tai ei, Lempi-inhokki-tyyppi. mulla tuli kyllä nyt mieleen, että mun puolesta me voitaisiin itse asiassa aloittaa tämän videon alusta, koska mulla meni ihan vitusti hermo, kun mä yritin etsiä jotain sopivaa valoa, ja sitten me etsittiin tätä videon nimiaihettakin, niin pitäisikö aloittaa alusta? Ei tarvitse, tässä on ihan hyvä systeemi. Ihan hyvin meni tämä alku. Ei, tässä tuli pitkä video, kun me ei oteta, no, ihan sama. Ei tarvitse aloittaa alusta. Hei, sitten pelaaja 2285 niin laittoi, että lisää urheiluvideoja voitte ainakin tehdä. Ne on ollut tosi hyviä. Ja siitä mun tulikin mieleen, että voitaisiin Markkasesta tehdä video. Mutta hei, palataan Nyt me aiheeseen. poiketaan aiheesta. Me Joo, poiketaan aiheesta. ei tämä ole poikkeaminen aiheesta kuin se, että siinä samassa videossa oli kommentti myöskin siitä että urheiluvideo voi tehdä, kun on pyydetty näitä kommentteja. Ja nyt palataan siihen Putin-systeemiin, eli toisin sanoen, mitä tapahtuu, kun Putin kuolee ja millä tavalla Putin kuolee? Mitä sä luulet? En mä tiedä, kuolekseen. Että kai se jossain vaiheessa, mutta niin kuin, hän on varmaan aika turvattu mies, mä oletan. Kyllä. Että on, mä uskon, että joku sisältä pettää hänet, myrkytetään tai ammutaan, ja se tulee sieltä sisältä päin. Joo, tai sitten jos jotain muuta semmoista tapahtuu, niin ehkä käy niin kuin Romaniassa ja joku hirttää hänet tai jotain vastaavaa, mutta silloin kauheat turvatoimet kyllä todellakin. Mitä sä, jos kuvitellaan, että jos Putin tulisi sun podcast-vieraaksi, pysyisitkö niin kuin verenpaineet ja kaikki niin kuin ihan hyvissä? Siitä voisi tulla aika, muuten, aika paljon katsomiskertoja semmoiseen. Siltä tulisi hyvin hetkessä 1 000 000 katsomiskertaa. Ja mä oon sitä mieltä, että jos se semmoiseen jostakin syystä semmoinen tulisi, niin mä pistäisin alta lipaan sitä niin paljon kuin pystyisin. Mikä olisi ensimmäinen kysymys sille ihmiselle? Niin hänelle ensimmäinen kysymys. Miksi sä olet niin tyhmä? Niin, se on. Mutta onhan toi nyt niinku silleen surullista, että eikö siellä nyt ketään muu ole haastamaan häntä tuossa presidentiydessä? Tai onko se vaan sitten silleen, että siellä on, mutta kansa jumaloi sitä vaan sitten, vai miten tämä Joo, tai niin onko se? kansa ei edes ymmärrä, mistä on kysymys, että minkä Niin takia ei. huono. Et Joo, siis ei. ne ei niin kuin tajua sitä, että hän oikeasti vie niitä harhaan ja tekee kansanolot huonoksi. Siellä valtion budjetista 40% menee sotaan tällä hetkellä ja se on aika surullista. Ja se on kaikki ihmisiltä pois. On. Ja Ja sit nyt juuri tänään oli tekstiä, että sotablokkarit on ruvennut sanomaan, että hei, sieltä rintamalta levitetään täysin väärää tietoa. Siellä kuolee pahimmilleen 1 000 venäläistä joka ikinen päivä.
ja nyt sinne lähetetty erikoisjoukkojakin rintamalle. Eli kaikkihan tässä on kysymyksessä siitä, jos joku jää jostain kumman syystä kuulu, niin siitä, että Putin käy sotaa Ukrainassa ja vain ja ainoastaan pönkittääkseen omaa valtaansa, ei yhtään minkään muun takia. Hän keksi sieltä niitä natsijuttuja, hän on itse iso natsi ja hänellä on paljon natsiystäviä, hänellä on paljon natsismiin liittyvää juttua, jota hän ei tietenkään kerro missään. Ja venäläiset eivät ymmärrä, että hän on oikeasti se suurin natsi. Hän on kuin Hitler ja toi Stalin yhdessä, eli Butler. Siinä on onko niin kuin Euroopassa enää maata, joka on ystävä Venäjän kanssa? Muuta kuin Kyllä. Valko-Venäjä. Sanotaan, että valtiojohtajista niin Unkari, osittain Turkki, vähän Vitavalta, Itä-Saksa, huom. Itä-Saksa. Siellä on erottunut selvästi Itä-Saksa, joka on Putinin kannalla, ja se on erittäin, erittäin valitettava juttu. On niitä muitakin. Kreikassakin on kannatusta sinne Putinin suuntaan. Tuo on aika jännä, että niin kuin Itävalta ja Saksa, niin kuin, hyvin mielenkiintoista. Siellä on siis näitä, piti tuossa sulkea yksi juttu tuossa toisesta näytöltä. Se, mikä siellä on se kummallisuus, on siellä, että laitaoikeisto on Putinin takana, ja Putinhan käyttää koneistoaan hyväksi, eli hän ujuttaa kaikenlaista valetietoa Eurooppaan ja ympäri maailmaa, kertoen täysin omia näkemyksiään asioista. Ja osa uskoo, ja laita oikeisto uskoo kaikkein eniten. Osittain laita vasemmistokin uskoo, mutta laita oikeisto eniten. Eli ne sellaiset, jotka on sitä mieltä, että Trump valittiin väärin, tai Trumpin olisi pitänyt olla presidenttinä nyt nämä viimeiset 4 vuotta, ja että korona on keksitty juttu, se on jonkun firman tekemä juttu, ja niin edelleen, ja niin edelleen. Eli nämä salaliittoteoriat, ja se ruokkii, siellä on siis paljon sellaisia ihmisiä Saksassa, jotka eivät tajua, mitä oli Hitlerin tuho, mitä oli Stalinin tuhosysteemit ja nämä tämmöiset näin. Venäjällä myöskin, ne ei ymmärrä sitä, kun Putin syöttää semmoista agendaa, että mukamas Stalin oli hieno henkilö, hänhän oli maailman pahimpia diktaattoria. Putin tosin ylittää hänen nyt monin kerroin. Tuossa kun vähän teen nyt teikäläistä poikkeaa vähän aiheesta, mutta kun sanoit tuon korona tuossa noin, niin saanko ihan nopeasti vaan kysyä, että näkyykö tai huomioitteko te koronaa enää esimerkiksi teidän perheessä, teidän arjessa? Nyt kun tiedetään, että se on niin kuin perusflunssaksi niin kuin muodostettu ja sitä ei niin paljon enää pelätä, mutta suojaatko sä itseäsi vielä jotenkin, niin kuin, tai otatko sä Joo, huomioon? siis mun noiden toivottavasti ohimenneiden sairauksien takia, niin kättely ei enää, kättely on tämmöinen näin, nyrkillä Joo. niin sanotusti, eli toisin sanoen en sen kummemmin suojaa, mutta erittäin todennäköisesti otan koronarokotuksen, koska mulla on näitä juttuja ollut taustalla, ja sitten myöskin ton influenssarokotuksen, kun se tulee. Joo. Eli kyllä mäkin niin kuin, varsinkin kun syksy tulee, kesä loppuu, ja tulee pimeät kuin kylmät ilmat, ja muutenkin syksy ja talvi on vähän semmoista, että tauteja on enemmän silloin liikenteessä, niin kyllä, kaupoissa näkyy vielä ihmisillä on maskit päällä, joilla. Joo, pikkusen niitä maskeja. Mä en ole maskipäässä kulkenut aikoihin, mutta tai siis mun piti viime vuoden loppuun asti kulkea tai olla varovainen, ei maskipäässä, mutta kyllä mä teen siis semmoisen kaaron, kun joku tulee vastaan, niin en mä mene kohti, enkä päästä Joo. ketään metriä lähemmäksi. Että jos joku sanoo, että tai tulee juttelemaan niin sanotulle ruotsalaisetäisyydelle, niin mä pakitan, mä sanon, että sori vaan, mä en voi olla noin lähellä sua, että ei onnistu, ei kerta kaikkiaan onnistu. Joo, mutta palatakseni vielä tuohon alkuperäiseen, otetaan tähän loppuun nyt multa sulle kivenkova kyssäri, että miten, milloin, kuinka kauan menee, että Putin on joko pidätetty tai kuollut tai muuten vain niin kuin pois virastaan? Mä toivoisin, että se olisi jo tänä vuonna, mutta se ei valitettavasti näin käy.
Ja pahaa pelkää, että jos Trump valitaan, niin Trumphan ei todellakaan, siis sä oot sanonut mulle monesti, että mulla ei ole todisteita siitä, että Trump on jotenkin Putinin liessä, mutta se on totta. Ja kun Trump uhoaa sitä, että hän lopettaa sodan tuosta vaan, niin sehän ei pidä paikkaansa. Ei hänellä ole mitään sellaista mahtia siihen. Ainoa, mitä hän voi sanoa, että pistetäänpä tilanne poikki ja jäädytetään rajat. Ja jos tuommoinen Ukrainan rajojen jäädyttäminen tapahtuu ja Krimi jää Venäjälle, niin sen jälkeen Putin voi tehdä ihan mitä vaan. Hän voi seuraavat pari vuotta niin odottaa, että sotavoimat uudistuu, tai hän saa niin uudistettua, parannettua omia sotavoimiaan. Venäjän sotavoimat ovat surkeat, onneksi niillä on kalustopulaa todella paljon, ja sitten onneksi ne ovat huonoja sotilaita, ja onneksi niillä on huono johto. Ylintä johtoa myöten kenraalikunta on surkeata, onneksi, ja onneksi se ei ole enää maailman mahti. Ja sitten kun puhutaan punaisen rajan ylittämisestä, niin se punainen raja, minkä Putin on vetänyt viimeisen 2,5 vuotta joka kuukausi melkein uudelleen, niin sitä ei koskaan ole tullut eikä tule vieläkään. Nyt pitäisi Ukraina vaan saada niitä pitkän kantaman ohjuksia ja pistää tietyt sotilaspaikat täysin mäsäksi siellä Ukrainassa. Ja ei kuitenkaan Venäjällä, Ukraina pitäisi tehdä sinne pommitusiskuja ja pistää Kertšin salmen silta, jota me on viimeisen 2 vuotta puhunut, että se pitää saada nurin. Kysymys tällainen, mielenkiintoinen poliittinen kysymys. Jos katsotaan Suomesta niin kun, tämmöistä, niin kun, oli sitten kokoomus, vasemmistoliitto, vihreä, keskusta, niin löytyykö jostain tietystä puolueesta semmoisia, ketkä tykkää tai niin kun, tukee Trumpia tässä Trump vastaan Harris? Näkyykö se täällä niin kun Suomen politiikassa, niin kun, että joo, perussuomalaiset varmaan toivoo, että toi tai toi toivoo, että toi? Joo, perussuomalaista aika moni toivoo Trumpin voittavan, kokoomuslaisista osa. Ja mä en tiedä mitään, se olisi gallupia, mutta semmoisella perustuntumalla vaan, se menee sillä tavalla, että se ei ole niin oikeisto-vasemmistosysteemi ja niin pois. Hei, muuten mä palaan vielä siihen, että milloin Putin väistyisi ja mitä sitten tapahtuisi. Voi mennä 2-3 vuotta siihen, toivottavasti nopeammin. Mutta paha juttu on, että hänen tilalleen tulee samanlainen Putin tai vastaava Putin kuin Putin on itse ollut. Niin, se olisi ollut, kuulkaas, se olisi ollut todella hyvä se Navalny silloin. Niin, en mä tiedä, ei se Navalnykaan mikään En mä tiedä hyvä, mutta niin hyvä kuin voi. vaihtoehto, mutta parempi vaihtoehto. Parempi, Kyllä, parempi, kyllä. parempi niin, Joo, mutta juuri näin. hänellekin kävi sitten kylmät vähän Joo. Putinin. Putin murhautti hänet, sehän on, se on selvästi tiedossa, se oli KGB:n tekemistä ja Putin määräsi nämä systeemit. Eli se myrkky, millä hänet myrkytettiin ja kaikki ne olosuhteet, niin viittaa täysin siihen. Se on kiistaton näyttö, että Putin murhasi hänet. On, siis aivan selkeä, aivan selkeä. Ja no, toi on muuten jännä. Yksi asia, että tuossa oli uutisissa oli, että Putinhan meni jo, oliko se Mongolia vai minne hän meni? Ja sehän maa on niin kuin sanonut, että jos Putin astuu siihen maahan, niin hänet pidätetään. Minkä takia hänet ei pidätetty? No sen takia, kun se on niin riippuvainen Venäjästä, sehän se paha juttu siinä on. Palaan muuten noin, kun sanoit, mikä puolue, niin en unohda. Laura Huhtasaari on sanonut, että Venäjän pitää luoda suhteet. Mä oon väitellyt hänen tuolla Twitter-sivulla asiasta. Hän ei mulle vastannut mitään. Mä sanoin, että täysin potaskaa puhetta tuommoista. 10 vuoteen ei tule minkäänlaisia suhteita Venäjään ennen kuin Venäjä on myöntänyt sen, että se hyökkäsi Ukrainaan ja sitten korvaa riittävästi Ukrainan tappioita tai näitä, mitä se on tehnyt, koska sehän tuhoaa sairaaloita, se tuhoaa voimalaitoksia, vesilaitoksia, kaikkea, ihan kaikkea. Ja sitten sen yhden padon siellä täysin nurin ja on vallannut sen yhden Zaporizhzhian ydinvoimala ja muuta tämmöistä. Eli yrittää saada niin kuin Ukrainan kärsimään. Sen takia venäläiset pitää saada kärsimään. Eli se olisi hyvä asia,
että sieltä tulisi pommituksia niihin kohteisiin, sotilaskohteisiin, ja siellä, jos siis joku siviili kuolee, niin ei voi mitään, mutta se paniikki, mikä siitä voisi tulla, niin se olisi hyvä. Eli ihmiset pitää saada ymmärtämään Venäjällä, että oikeasti Putin sotii, ei Ukraina. Sulla olisi kyllä, Esko, tosi paljon antaa suomalaisen politiikalle. Siksi mä ihmettelenkin sitä, että miksi et ole ehdolla. One more time. No, I Vielä. don't think so. I don't think so. Mutta hei, Älä, älä. Jos mutta tulee tuota, soittaja. oikeasti se, että tuota, tämän hetken diktaattorista pahin on Putin. Onhan niitä muitakin, Pohjois-Korea, Syyria, yhdet diktaattorit. Unkari on yksi diktaattori, tai Unkarissa. Ja sitten Turkin pääministeri vai presidentti, kumpi se on, Erdogan, on myöskin Joo. diktaattori. Että kyllä näitä Joo. diktaattoreita löytyy. Joo, ja se on karmaiseva tuommoisia ihmisiä vaan, ja sitten on ja tämmöisiä niin kuin ajattelutapoja. No, mä kävin Unkarissa silloin, kun se oli Neuvostoliiton alainen. Samoin kuin mä oon käynyt Latviassa ja Liettuassa, kun ne oli Neuvostoliiton alaisia, ne oli irtaantumassa siitä silloin. Silloin mä en tiennyt sitä, mutta siellä on todella paljon venäläisiä. Ja sitten nämä venäläiset jäytää Viroa, Latviaa, Liettuaa, Saksaa, sisältäpäin, Puolaa, kaikkia näitä Joo. maita, niin ne jäytää niin kuin sitä rakennetta, mikä siellä on. Ja sitten Putin syöttää näillä trollitehtaillaan niin kaikenlaista potaskaa. Ja perussuomalaisiin tämä uppoo hyvin. Voitte perussuomalaiset kertoa mulle, että uppoako se Ai, teihin hei. vai ei. Mä olin just sanonut, että joku perussuomalainen, jos katsoo tätä videoa, niin laittakaa vähän mielipidettä kommenttia tähän kenttään, niin voidaan asiallisesti väännellä ja käännellä. Joo, mulla meni kahden tutun kanssa välit nurin siitä, kun mä sanoin, kun sota oli alkamassa, ja ne sanoivat, että ei mitään sotaa tule, ja meidän pitää hyvissä väleissä Venäjän kanssa. Ja sitten kun tuli tämä, että Suomi liittyy NATOon, niin sen jälkeen meillä meni poikki välit toisen kanssa lopullisesti ja toisen kanssa väliaikaisesti. Molemmat oli semmoisia, toinen oli keskustapuolueen, toinen oli todennäköisesti persujen kannattaja. Tämä oli ihan käsittämätön. Siis ihmiset uskoo ihan hulluja asioita. Joo, se on tosi ikävä kuulla, että tommosia, että niin, no se on, en mäkään kyllä niin kuin välillä sitä sitten rupesi miettimään, että miksi mä pidän tollaista ihmistä kaverina, jos sen ajattelumaailma on, no okei, totta kai ihmisellä saa olla eri ajattelumaailma, mutta jos se on niin kuin oikeasti niin kuin ylpeä siitä, että esimerkiksi vie Putin, koska niitä Putinista on täällä Suomessa, niin mä en ymmärrä yhtään, Joo, mä en ymmärrä mitään. mulla on hyviä perussuomalaisia tuttuja, ja mä olen varma, että nämä parhaimmat, tutuimmat perussuomalaiset, joiden kanssa mä olen tekemisissä tavalla tai toisella, niin ovat hyviä tyyppejä, eivätkä kannata varmasti Putinia. Mutta sitten on Laura Huhtasaari-ryhmittymä, ja sori, mulla on toi ääni mennyt näköjään, omenapiirakka jäänyt kurkkuun vähän se, niin toi ääni menossa, niin toi, siis Laura Huhtasaari yrittää tehdä itsestään jonkinnäköisen tämmöisen kuningattaren ja muuta semmoista. Hänhän oli perussuomalaisten presidenttiehdokkaana, ja tapasin kyllä hänet ohimennen niiltä tiimoilta. Silloin mä olin mukana Sauli Niinistön kampanjassa ja niin poispäin. Mutta hän kerää semmoisia tosi uskovia taakseen, ja ne uskoo, kun Laura Huhtasaari sanoo, että Putin on hyvä tyyppi, taikka hän sanoo, että Venäjän kanssa pitää ruveta tekemään rauhaa ja Venäjän kanssa pitää olla hyvissä väleissä. Niin, ja sitten lisäksi, hei, muistatko, että mulla on Dijaka-niminen kaveri tuolla, mulla on Hei. se oikea nimikin, niin tuolla Twitterissä, jonka kanssa me väitellään aina tasaisin välein. Kun sä sanot, että tämä Laura ei ole vastannut sun noihin Twitter-juttuihin, miksei me tehdä erikseen hänestä video ja katsotaan, josko se video sitten pääsi jotenkin hänen silmiinsä, niin olet ainakin saanut hänen huomionsa. Hyvä, hyvä idea. Me voimme tehdä sillä tavalla, ja Onko se video nimi? Onko video nimi? Kiitos, Laura Huhtasaari. jotain sellaista, että mitä Laura Huhtasaari, eikä mitä ihmettä Hei, Laura Huhtasaari. hei, hei.
Pitäisikö meidän tänään se hoitaa vielä tuosta pois alta, jos me suunnitellaan hetken aikaa? Tänään, jos sulla on vaan sopiva aika, mutta Kyllä mä löydän, mutta tässä on hyvin aikaa suunnitella, että kannattaa sunkin merkata ylös siellä. joo. Ihan vaan, kuka tämä kaveri ylipäätänsä on, ja mitä hän siellä Twitterin maailmassa oikein sekoilee? Selvä, tehdään näin. Mutta hei, Näin tehdään. me ei saada nyt Putinia niin sanotusti hengiltä, tai toivottavasti joku siellä Venäjällä saa jossain vaiheessa. Tässä Ja tuli tosi pitkä video. mitä? Tässä tuli tosi pitkä video. Niin, tuli vähän pitkä video. Pistäkää kommenttia alle, ja niitä kommentteja on tullutkin siitä, että urheilua pitää saada lisää ja niin edelleen. Me voitaisiin tehdä oikeasti Lauri Markkasesta video myöskin. Joo, ehdottomasti. Mä odotan innolla sitä Laura Huhtasaari kommenttikenttien, kun perus huomaa sen videon ja perussuomalaiset tulee avaamaan salaisen arkkunsa sun kommenttikenttään, niin ai, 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 ai. Joo, ja varsinkin kun todennäköisesti mun seuraajakunnassa on paljon perussuomalaisia tai perussuomalaisesti ajattelevia. Monihan ei tule edes kommentoimaan ollenkaan, mutta tässä tapauksessa voisi kommenttikentät täyttyä hyvinkin. Meidän näin. Hei, me kuvataan tänään tämä vielä ja kiitos tästä. Ja. Kyllä, kiitoksia kaikille ja hyvä. pistää peukkua ja kanavaa tilaukseen ja palataan asioihin. Moi!